Öisin juoksi Nipsupeiltä jäädä nukkumaan Muumintaloon. Nuuska Muikkunen vetäytyi tapansa mukaan telttaan. Muumipeikolta eivät yön kauheudet olleet ohi. Apua! Mörkö jahtaa minua. Älä tule! Jätä minut rauhaan! Täytyy lähteä. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4, 5. Miksi lojun lattialla? Isä on pihalla. Isä, mitä sinä teet? Ruusut ovat kuolleet. Miten ihmeessä? Nämä ovat niitä mörön eilisiä tekosia. Maa jäätyi mörön ympäriltä, mutta en olisi uskonut kukkien paleltuvan. Voi kun olisimme saaneet mörön jääkellariin. Näin unta, että mörkö jahtasi minua. Älä sinä sure. Luulen, että mörkö etsii tiuhtia ja viuhtia. Eivät he ainakaan lainkouraa pakoile. Sekin voisi olla heistä suotavampaa. Eivätkö tiuhti ja viuhti tule alas? He ottaa asiasta selvää. Ongi heidän salaisuutensa esiin. Niin ethän sä voittanut kuin muutaman kympin. No, mitä he kertoivat sinulle? Mörkö nähtävä matkalaukkua eikä heitä. Mitähän ne lilliputit matkalaukussaan piilottelevat? Ja matkalaukku taas tuntuu kuuluneen ennen mörölle. Ovatko he varastaneet sen mörön? Asia ei tullut selväksi. He olivat kovin vaiteliaita. Tämä menee liian pitkälle. Ties vaikka Käydytte ihan välinpitämättömiksi. He kyllä paljastavat salaisuutensa tuota pikaa. Isälle he eivät kertoneet mitään. äidille hiukan. Tarvitaan nainen, mutta mieluummin tiuhdin ja viuhdin ikäluokkaa. Niin tietenkin. Ja tuen mukaan kylään. Luulen, että sinä asut siellä. En enää. Sisareni tuli eilen kotiin. No mitäs hänelle kuuluu? Hän komentelee ja kuorsaa. Hei! Minne olet menossa? Ja minä tulin tapaamaan sinua. Ja minä. Minä toin sinulle lahjan. Ai lahjan. Niin, ja se on hyvin kaunis. Mikä se on? Et saa rikkoa, etkä kadottaa sitä. En tietenkään. Ole hyvä. Kiitos. Avaa se. Voi miten kaunis näki. Kenkä. Niin. Mörkö tulee, se on jo lähellä. Ehkä puolipappa ja se pois. Sinun vuorosi myy. Tiedän. Jos sinulla ei ole ristiässää. Nyt mörkö tulee. Juuri kun oli voitolla. Mene pöydän alle. Tästä voi tulla vaarallista. Hullu. Miten voi iskeä kaulimella pöydän alta? Joko mörkö on täällä? Joo,
Samassa paikassa kuin eilen. Menen tallaamaan sen varpaille. Minä menen ensin. Pysykää te muut minun takanani. Muumimamma, Niin, kultaseni. sanoit, että Sinulla on suunnitelma. Eikö nyt olisi sen aika? Kuulepas Mörkö, haluamme puhua kanssasi. Tiedämme, että olet tullut hakemaan omaisuuttasi, jonka Tiuhti ja Viuhti ovat sinulta anastaneet. Eikö asia ole niin. Myisitkö omaisuuden heille? Vai antaisitko ilmaiseksi? Minulla on käsilaukussa kauniita tavaroita. Käydäänkö kauppaa? Mitäs sanoisit tästä riipuksesta? Oh, etkö pidä siitä? Entäs tästä? Ai. Tai tästä? Ai. Eikö sinulle kelpaa mikään? Saat käsilaukustani mitä vain, paitsi aspiriinit. Tätäkö sinä tarkoitat? Vai tätä? No voi yhden kerran, kun se ei oikeastaan ole minun. Muumipeikko, saanko antaa näkinkengän? Ai! Äiti! Eihän sattunut. Ei, käteni vain yhtäkkiä jäätyi. Nyt kun olet saanut näkinkengän lupaa, ettet enää koskaan palaa. Uskallapas tulla takaisin! Läheltä liippasi.